Tiedätkö, mikä on Suomen tärkein vientiala? Tällä alalla rakennetaan hyvinvointia, sujuvampaa arkea ja kirkkaampaa tulevaisuutta kaikille maailmassa. Kyseessä on tietysti teknologia-ala. Teknologia-alalla kehitetään jatkuvasti uutta. Onkin laskettu, että kymmenen vuoden kuluessa alalle tarvitaan 130 000 uutta työntekijää. Alalle haetaan erilaisista taustoista tulevia ongelmanratkaisijoita, joilla on halu oppia jatkuvasti uutta. Tekniikan koulutuspaikkoja on kaikkialla Suomessa. Ammatillisissa oppilaitoksissa, ammattikorkeakouluissa ja yliopistoissa. Tulevaisuus turvataan viisaalla päätöksenteolla. Teknologia-alan työntekijätarpeen ja osaajien määrän on kohdattava. On tarjottava alalle hakeutuville riittävästi koulutuspaikkoja ja laadukasta koulutusta sekä mahdollisuuksia oppia jatkuvasti uutta. Lisäksi on varmistettava, että kansainvälisten osaajien maahantulo ja työn aloittaminen on sujuvaa, sillä moni teknologiayrityksistä arvelee palkkaavansa myös kansainvälisiä osaajia. Päätöksentekijöiden tehtävä on varmistaa, että Suomen kehitys ei jää kiinni byrokratiaan. Minkälaista tulevaisuutta sinä haluat olla rakentamassa?